Tervetuloa Keuruun luonnonystävien 50-vuotisjuhlaan. On hyvin sydäntä lämmittävää, että teitä on täällä sali täynnä. Aivan mahtavaa. Annetaanpa itsellemme aplausia. Kun yhdistyksemme perustettiin tammikuussa 1975, olin silloin nuori pojankoltiainen, mutta innostunut luonnosta. Oppi-isänäni oli ollut ja on edelleen Jouko Pihlainen. Joukon perässä Polvenkorkusesta olen linturetkillä käynyt ja mikä parasta, käymme edelleen. Ja jos muistelen Keuruun luontoa silloin, kun olin tuommoinen 13-vuotias poikainen, niin luonto ja linnusto on muuttunut jonkin verran. Osa lajeista on hävinnyt, osa lajeista on taas lisääntynyt. Ja ehkä semmoinen mieleen painuvimpia juttuja on se, että kun polkupyörällä meidän talomme lähellä oli Pekkalan pellot, niin kävin siellä paljon kiikaroimassa lintuja, niin ei voinut olla kuulematta peltosirkun laulua siellä pellon laita puhelinlangoilla. Nyt en muista, milloin olen peltosirkkua kuullut. 99% lajista on hävinnyt Suomesta. Peltosirkun sukulainen pohjasirkku oli myöskin laji, jota suorämeiköissä ja jokivarsissa kuuli. Samoin se on lähes tulkoon hävinnyt Keurusseudulta, että tosi harvinaiseksi se on käynyt. Olin pieni poika, kun luin Yrjö Kokon kirjan Laulujoutsen Ultimatuulen lintu. Se teki minuun lähtemättömän vaikutuksen ja muistan erittäin hyvin, kun laitoin kirjan kannet kiinni, laitoin kädet ristiin pöydän alle ja rukoilin hiljaisen rukouksen mielessäni: Jumala, anna minun joskus nähdä laulujoutsen. Se oli niin harvinainen 70-luvulla. Jos olisin silloin kuullut taivaasta kumean äänen sanovan: poikani Esko, sinun kotirannassasi pesii vielä laulujoutsen, en olisi sitä uskonut. Mä olisin varmaan heristänyt nyrkkiä ja sanonut, että älä ukko valehtele. Mutta niin todella kävi, että muutama vuosi sitten meidän kotirannassa pesi laulujoutsen ja sai 5 potraa poikasta. Meillä tänä päivänä on ilmestynyt Keurusseudun luontolehti. Juhlan jälkeen voitte sitä ostaa 5 euron hintaan. Käteinen, mobile pay, tilinumero, kaikki käy. Tämä on erittäin upea ilmestys, korkeatasoisia kuvia ja vielä korkeatasoisempia juttuja, joita Keurusseutu-lähtöiset luonnonsuojelijat ja tutkijat tähän ovat kirjoittaneet. Selaillessani vanhoja Keurusseudun luontolehtiä löysin sieltä 10 ekokäskyä. Ne oli tehty vuonna 2010 osana Helsingin seudun luonnonsuojeluyhdistyksen ja seurakunnan yhteistä ekomessua. Ne kuuluvat näin. 1. Älä jumaloi jatkuvaa kasvua. 2. Älä osta turhaa tavaraa. 3. Muista pyhittää lepopäivä kuluttamiselta. 4. Kunnioita isänmaatasi ja maaäitiäsi. 5. Älä tapa luonnon monimuotoisuutta. 6. Älä raiskaa elinympäristöä. 7. Älä varasta tulevilta sukupolvilta. 8. Älä lausu väärää todistusta ilmastonmuutoksesta. 9. Älä himoitse paljon kuluttavia kojeita ja ratkaisuja. Ja 10. Älä himoitse lähimmäisesi katumaasturia
vaan oli tyytyväinen polkupyörääsi tai matkakorttiisi. Olkoon nämä ekokäskyt ohjenuoranamme Keurusseudun luonnonystävissä tästä eteenpäin. Kiitos. Juhlan juontajana toimii Tarja Rotola-Pukkila. Taape, ole hyvä. Kiitoksia ja tervetuloa myös minun puolestani tänne juhlaan. Einari Vuorela kirjoitti luontorunoja Keuruun Jukojärvellä. Keuruun Serena tuo runot musiikin siivin meille kuultavaksi. Suvi Veräjän suulla sarjasta kuullaan osat Aamutunnelma ja Yksinäinen soutaja. Keuruun Serena, johtajana on Jukka Kuusisto, olkaa hyvä.
kaikissa hienoissa ja hyvissä juhlissa on juhlapuheen aika ja nyt on se hetki täällä. Puhujamme on meille aika monelle tuttu ja hän on entinen keuruulainen Risto Sulkava, mutta muutamalla sanalla kerron Ristosta. Eli Risto on biologi ja opettaja ja toiminut Suomen luonnonsuojeluliiton puheenjohtajana aikoinaan useita vuosia. Ja erittäin tärkeä yksityiskohta on se, että hän on tehnyt tohtorin väitöskirjan keuruulaisista saukoista. Nykyään Risto vaikuttaa Heinävedellä, mutta tänään hän on täällä. Ole hyvä, Risto. Olisiko osuma noin, nyt kuuluu ehkä paremmin. Vartta vieläkin jäljellä tuon. Hei, kiitoksia, onnittelut 50-vuotiaalle ja todella niin sykähdyttävä hetki olla täällä salin täyden kotiseutuporukan edessä. Tää Keurusseudun luonnonystävät on tietysti minulle se TÖ-yhdistys, vaikka sitä Heinäveden luonnonystäviä tällä hetkellä luotsaakin. Onneksi täällä on historiikki tehty, mun ei tarvitse käydä läpi juhlapuheessa koko historiaa läpi. Se olisikin aikamoinen tehtävä, tämä Keurusseudun luonnonystävien 50-vuotinen taival on kuitenkin ollut aika pitkä ja monipolvinen ja hirveästi kaikenlaista aikaansaannostakin on tullut. Ja mä yritän tuossa jotain anekdootteja poimia tuolta menneistä ajoista ja jos nyt aloittaisin vaikka sillä, että minkä takia ehkä Keurusseudun luonnonystävien historiassa lukee, että luonnonystävät sai Luonnonsuojeluliiton parhaan yhdistyksen palkinnon vasta tuossa, oliko se 2015 vai mitä se nyt mahtoi, nyt mä oon unohtanut jo sen vuosiluvun niillä korvilla. 3 vuotta myöhemmin, kun olisi jo viimeistäänkin sen ansainnut ja se oli koko ajan tapetilla, mutta minä estin sen henkilökohtaisesti, jotta ei sanota, että kotiin päin vetää siellä. Niin mä yritin estää sitä loppuun asti, mutta kun siitä kaudesta tuli 9,5-vuotinen, minkä mä siellä olin, niin ihan loppuun asti voinut sitä estää. Niin sitten lopulta kättelin isäni Pertin siellä saamassa juhlassa sitäkin palkintoa. Ja tottahan se tietysti oli, että siihen aikaan tuossa 2000-luvun alkupuolella hommahan toimi vähän valtakunnallisesti ja paikallisesti silleen, että isäni Pertin kahvipöydän ääressä kokoontuu Pertti Kelyn puheenjohtajana, Matti Aalto piirin puheenjohtajana, minä Luonnonsuojeluliiton puheenjohtajana, vielä Ari Yleis vapaana radikaalina. Ja sitten me 4 pohittiin, että mitäs tässä maailmassa pannaan tällä viikolla eteenpäin. Siinä kahvipöydässä päätettiin monta kertaa aika monta valtakunnallistakin juttua aika tarkkaan, että oishan tuo vähän kotiin päin vetämistä saattanut olla sitten. No joo, jos joku sanoo omasta historiasta, niin muuten ja tästä Kelyn yhteishistoriasta sanoisin, niin kun mä oon koko elämäni tätä luonnonsuojelua elänyt todeksi ja luontoharrastusta, luonnon tutkimista sillä lailla, että 70-luvullahan mä jo Pertin jalanjäljissä tietysti osallistuin Nukuinkuplavolkkarin perässä pöllöreissuilla ja osallistuin alusta saakka Kelyn näille vuosittaisille erilaisille retkille ja muille, niin jo sieltä 70-luvulta niin jotain on mielessä, että varsinaisesti 80-luvulla sitten osallistuin Kelyn toimintaan enemmän ja silloin jo oli kunnan ja myös paikallislehden Suurkeurun kanssa erilaisia vuosikilpailuja ynnä muita, joita tietysti osallistuttiin ja toimittiin. Ja sitten kun vähän näitä tutkimusluontoisia harrastuksia alkoi itselle kertyä luontoon liittyen, niin semmoisen tieteellisen kirjoittamisen alkeethan mä opettelin tietysti kirjoittamalla Keurusseudun luontoon. Ja sinnehän ne ensimmäiset julkaisut sitten tuli silloin joskus 80-luvun alussa suurin piirtein. No,
80-luvulla alkoi sitten jo vähän vakavampikin, eli muun muassa se saukkotutkimus alkoi Keuruulla jo 80-luvulla. 85 on jo ensimmäinen vuosi mun väitöskirjan käppyröissä, jossa todennettiin ensimmäisen kerran maailmassa S-käyrän toteutuminen tämmöisellä isommalla nisäkkäällä luonnonoloissa. Muuten ne on vain kokeellisia tutkimuksia ollut, mutta tässäpä todennettiin sellainenkin ihme sisäisen kilpailun kannan kasvua rajoittavan tekijän vaikutus ja plää plää. Ihan hauskaa. Se loppui sitten siihen väitöskirjaan 2006, mutta eihän se oikeasti vielä sitten ihan oikein kokonaan ole vieläkään loppunut. Tosin Keuruun osalta nyt on aika hiljaiselossa. No sanottakoon samalla, että paikalla näkyy Tarmo ja Kari Möntti hiipivän tuolla kanssa, niin ainakin Möntit on jatkanut näköjään havaintojen kirjaamista ihan kiitettävästi. Hyvä juttu, siitä voi joku tehdä seuraavan väikkärin sitten ensi vuosikymmenellä. No, biologia-opintoihinhan se luontoharrastus johti, eli jo silloin 70-luvulla oli innokas pikkunisäkäs harrastaja. Mä keräsin dataa Keurusseudun pikkunisäkäsfaunasta muun muassa. Täältä löytyi Suomen, oliko se 3. kääpiöpäistäinen. Ja niistä löytyi pari lisääkin. Ja ei koivuhiirihavaintojakaan täältä päin ollut kovin montaa aikaisemmin. Ja jotain tällaista muuta kivaa siitä sitten löytyi. Metsäsopuliin hurahettiin vähän, että Pertsan kanssa sitten yhdessä tehtiin siitä joku julkaisukin. Muun muassa Heinävetisen Olavi Eskelisen kanssa. Sattuva pyörii Ollin kanssa, tehdään nyt sitten yhteistyötä edelleen tuolla Heinävedellä. No, perhosia keräiltiin tietysti. Perhoskeräily vaihtui hyvin varhaisessa vaiheessa, sitten kun Suomessa keksittiin, että perhosiahan voisi laskea tappamatta niitä, niin sittenhän se vaihtui samalla sekunnilla linjalaskentaan, jota jatkettiin sitten yli 20 vuotta, niin että Haapamäeltä on yksi maailman parhaita päiväperhosten linjalaskentadatoja. Sitä ei ole kukaan ehtinyt julkaista koskaan, että jos joku tarvitsee väikkäriaineistot, niin saa muuta ihan vapaasti. En varmaan ehkä jaksa itse siitä mitään koskaan tehdä, mutta olisi ihan mahtava aineisto. On siitä tietysti kirjoitettu Keurusseudun luontoon. Sehän on ihan hyvä julkaisusarja sekin. No, biologia-opintoja kyllä kävin sitten tuolla Itä-Suomessa Joensuussa vetämässä läpi jollain lailla, ja niihin reissuihin tarttui sitten tuo vaimokin matkaan. Ja ainahan tuohon sitten, kun palattiin takaisin opetushommiin Haapamäelle, niin muutti tilannetta tietysti lasten ja muiden syntymien myötä, että aikamoista vilskettä, mutta jotenkin siinä niin kävi, että kiitosta vaan vaimollekin, että on jaksanut niin katsella niin pitkään tätä touhua, kun siihen aikaan oli kaikkein kiivaimmillaan nuo saukkotutkimukset, liito-oravatutkimukset, metsäsopulitutkimukset, lintuja oli, petoruutuja, pöllöjen rengastusta ja sammakkodataa kerättiin hemmetisti ja perhoslaskenta oli joka viikko tietysti sulamaan aikana. Ja mitä kaikkea muuta pikkuprojektia lienikään, että no, onneksi joku hoiti kodin jo lapset. On hyvä nähdä. Ja no joo, niinhän siinä sitten kävi, että kun Kelystä lähti, niin siinä vaiheessa myös olin tietysti sitten ajautunut tuonne Jyväskylään, eli Keski-Suomen luonnonsuojelupiirin puheenjohtajaksi jo jossain vaiheessa. Ja siitä sitten sattui sellaisia monenlaisia saumoja, niin kuin elämässä on, joihin pitää vaan uskaltaa tarttua. Ja täältä kun Haapamäen lukio loppui sitten, niin vähän suoraan sanoen koen aika tylsämieliseksi sen opetushomman, kun ei siitä lähti vähän haaste pois, kun ei saanut niin kuin sitä uusinta kovaa vetää opetustyössä, vaan olisi pitänyt vaan olla kasvattaja. Ja se ei nyt sitten ollut mun luonteelle ihan ehkä täydellinen, ja sattuipa saumaan, että sitten onnistuin sitten hyppäämään siitä lenkistä tuonne valtakunnan politiikkaan. Eli tuli valituksi sitten 2008 vuonna tai 2007 toukokuussa jo itse asiassa valittiin Luonnonsuojeluliiton puheenjohtajaksi. Ja siitä sitten alkoi meidän perheen matka Etelä-Suomeen, jossa vajaa 10 vuotta meni, tai 10 vuotta suurin piirtein. Ja
tuli sitten tutuksi tuo valtakunnan politiikkaa, median toiminta ja miten sitä valtaa Suomessa pyöritellään, kuka sitä käyttää, minne ja muuten. Ja se oli tietysti mielenkiintoista aikaa. Ja jotenkin vielä siinä oli se 1900-luvun lopun mieliala vallalla, että 90-lukuhan oli semmoista luonnonsuojelun kulta-aikaa Suomessa. Silloin tehtiin kaikki kansalliset luonnonsuojeluohjelmat. Silloin Luonnonsuojeluliiton puheenjohtajana oli Rauno Ruuhijärvi, jolla oli sormensa pelissä kaikessa valtakunnan politiikan luonnonsuojelujutussa. Ja siinä alussa vielä vähän oli semmoista henkeä, että siis kaikkeen kysyttiin mukaan ja mä lähdin hulluna mukaan ja olin sitten 10 erilaisissa työryhmissä ja välillä eduskunnan kuppilassa enemmän kuin kotona kahvilla. Ja se 1200 mä joskus laskin erilaista mediahaastattelua tuli siinä 10 vuodessa, mitä siellä oli. Ja muuta, että se oli semmoinen melkoinen mylly, mutta sitten aika pian siinä rupesi huomaamaan, että tämä maailma on aika pirun vaikea muuttaa paremmaksi, kun tieto ei enää alakaan olla valttia. Aluksi näytti, että kun sä tiesit, miten asiat menee, ja mulla oli vielä tietysti hemmetin hyvä maastotuntuma, että mitä siellä oikeasti siellä luonnossa tapahtuu. Niin näillä kahdella perustelulla tiesit teoriaa ja tiesit, mitä käytännössä tapahtuu. Se pystyi vääntämään sen rautalangasta, usein viemään kuvan paikalle ja näyttämään asiaa. Niin se tuntui, että se upposi. Joitakin työryhmiä sieltä alkuajalta, kun tuntui, että vitsi, tämä maailmahan voi vielä muuttaa. Tämän voi vielä pelastaa. Tätä mä haluan tehdä. Mutta sitten tämä Saamarin somepöhinä alkoi tuottaa tämmöisen epämaailman, jossa kuvitellaan, että maailmaa muutetaan sillä, että pölistää jossain olemattomassa maailmassa, jota ei olemassakaan. Ja mikä pahinta, niin poliitikot alkoi uskoa siihen, että siellä on ne äänestäjät. Sitä Saamarin soopaa, anteeksi nyt, mutta kyllä siinä kävi. Mä suutuin, kyynistyin ja kyllästyin koko touhuun. Eihän tästä tule mitään, kun ei tietoa enää ole mitään, vaan päätökset tehdään jollain ihan muulla perusteella. Ja tämä vei vähän niin kuin terää koko touhusta. Että viimeinen 3-vuotiskausi oli virhe, jos pitänyt enää jäädä siihen hommaan, mutta en vielä älynnyt hypätä pois. Hyppäsin vasta sitten 9 vuoden jälkeen. Ja kyynistyin tietysti itse vähän sen ja mietin, että onko tässä mitään järkeä tässä missään touhussa. Ja pari vuotta me melkein sitten tuolla Vihtarissa lampaiden kanssa oltiin niin, että mä vannoin, että mä en lähde koskaan enää pois tästä omalta 200 hehtaarin suojelualueelta. Mä perustin lintulaskentareitin siihen, että se kulkee vain ja ainoastaan, antaa täysin väärän kuvan linnustosta. Siellä on hömötintti ja töhtöt ja ihan runsaimmat lajit on kuukkelit ja pohjantikat, pikkutikat, valkoselkätikat. Kaikki siinä samalla reitillä. Että voi samalla reitille saada kuukkelin, valkoselkätikan, pikkutikan. Niin aika hämmentävää. Mutta niin siinä kävi, että 2 vuotta riitti ja sitten taas on täytynyt lähteä erilaisiin projekteihin. No, sitä toivoa pitää tietysti miettiä, että niin mistä se tulee. Ja historiahan ei ihmiskuntaa opeta eikä ihmisiä, se on täyttä soopaa. Ei ihmiset ole koskaan oppinut ja niin kuin nyt nähdään, niin vähän vähemmän ne oppii mitään historiasta. Mutta sitten voi nähdä, että miten ne asiat on mennyt. Ja jos nyt miettii luonnonsuojeluhistoriaa, niin aikaisempina aikoina kaikkihan meni sillä lailla samalla kaavalla, että jokaista uudistusta, oli se sitten orjuuden poistaminen, naisten äänioikeuden saavuttaminen, torpparilain maattomien niin olosuhteiden parantaminen tai mikä tahansa luonnonsuojelun edistysaskel, niin aina sitä on vastustettu. Ensin on kielletty, että ei totta ollenkaan. Sitten on vastustettu kaikin konstein, sitten on valeheltu, että tuo ei pidä tutkimustulokset paikkaansa. Sitten on lietsottu epävarmuutta, että täytyy tutkia lisää, tutkikaa, mutta älkää tehkö mitään. Ja vielä lopuksi lietsottu ihmisryhmiä toisiaan vastaan, että te olette ääliöitä ja te olette, ja nuo sanoo, että te olette ääliöitä. Ja tämä sama soopa on mennyt niin kuin kaikissa asioissa läpi, ja siitä huolimatta siis
DDT ja PCP kiellettiin tämän kaiken ketjun jälkeen. Tupakkakin lopulta myönnettiin keuhkosyöpävaaralliseksi, vaikka 1 miljoonaa ihmistä kerkesi kuolla keuhkosyöpää ennen kuin se niin kun päästiin sanomaan ääneen oikeasti, kun sitä koko ajan lietsuttiin tätä soopaketjua. No samalla lailla tuli sitten happosateet, voitettiin ongelmana, ei metsät kuollutkaan, kun saatiin rikkipäästöistä 90% veke. Otsonikato saatiin hämmästyttävän nopeasti niin kuin kemikaalit kiellettyä, jotka sitä aiheutti. Lyijytön bensiinikin tuli, vaikka siitä ei ole kauhean kauan, kun muistatte, kuinka kuulemma koko Suomen autokanta menee ihan pieleen. Ja rikkidirektiivihän piti tappaa ihan vielä viime vuosina tässä koko Suomen teollisuus. Ja niinpä se tuli ja meni. Niin tuli laivoihin pesurit ja niin poispäin ja niin poispäin. Kaikissa näissä tapauksissa tiede kertoi, mitä tapahtuu. Oli erilaiset nuo sopaprosessit välissä, mutta lopputulos oli se, että se todellisuus, oikea maailma voitti. Tieto ratkaisi sen, että asiat kuitenkin vietiin siihen suuntaan, mihin ne piti viedä, ja kaikki voittivat kasvaa. Koko yhteiskunta, jokainen ihminen voitti. No, toivottavasti näin siis jatkuu jatkossakin. Tämä pölhöpopulismi, johon me kaikki ollaan syypäitä äänestyspäätöstemme aiheuttajina, mehän saadaan sellaisia päättäjiä kuin me halutaan. Mutta jostain syystä ihmisistä kaikissa kyselyissä yli 90% suomalaisista kertoo, että luonto on tärkeä, se on ykkösarvo, se on todella tärkeä juttu. Siitä huolimatta siitä 90% puolet äänestää pölhää, jolla ei ole mitään väliä, miten sille luonnolle käy. Mä en käsinä. Tämä on se, mihin mä en ole koskaan päässyt kiinni. Miten ihmeessä ihmiset voivat toimia täysin toisin kuin ajattelevat. Nyt on niin kuin sillä lailla hankala tilanne, että se pölhöpopulismi on tuolla meidän päätöksentekokoneiston sisällä. Se on siellä poliittisina päättäjinä, virkamiehinä, ministeriöissä. Ja tuolta naapurimaista tai oikeastaan rapakon takaa nähdään, mihin ollaan menossa. Täsmälleen sama. Täydelliseen idiotismiin, jossa millään ei ole mitään väliä. No, mutta kaikki nuo uudistukset, oli se sitten se naisten äänioikeus tai orjuuden poistuminen, ne on kaikki ollut kuitenkin jossain vaiheessa vaan pienen vähemmistön, pienen piirin joku huuhaa mielipide, jota kaikki on väheksynyt. Koskaan ei ole tarvittu, kun riittävä kriittinen niin kuin massa porukkaa, hyvä momentum, hyvä hetki toteuttaa jotain, ja vähemmistö on aina ollut oikeassa. Pentti Linkola oli tasan oikeassa siinä, että enemmistö on aina väärässä. Näin se on ollut kaikissa muissa asioissa. Ei siis pidä sitä kuitenkaan ajatella, etteikö mitään voisi tehdä, vaikka tällä hetkellä niin kuin globaalisti katsoen ihan toivottomuus iskee, kun tosiaan näyttää siltä, että enää totuudella, oikeudenmukaisuudella millään ei ole mitään merkitystä. Mutta sitten jos nyt vähän palattaisiin lähemmäs takaisin tätä salia ja Keuruseudun luonnonystäviä, niin jos nyt näitä maailman kauheuksia ajattelee liikaa, niin siinähän särkyy jokaisen pää, mieli ei kestä. Mitä ihminen tarvitsee? Ihminen tarvitsee sitä, että se tekee jotain hyvää. Jotain konkreettista hyvää jollekulle. Muuten se oma pälli ei kestä. Sitä tarvii oma pää ja sitä tarvii sitten oikeasti ne isot muutoksetkin. Eihän näillä puheilla, mitä nämä trumpistit ja muut pölisee tuolla, niin enimmäkseen on puhetta, joka on vaan suunnattu niille omille kuulijoille, eikä sillä ole mitään väliä, mitä se sanoo. Ei se vaikuta yhtään mihinkään. Valitettavasti ihan sama pätee jo nyt Suomessa. Pääosa poliittisesta ylätason puheesta on pelkkää puhetta, jolla ei ole tarkoituskaan vaikuttaa yhtään mihinkään. Se on täyttä soopaa. Mutta se, mikä merkittää, on se, että paikallistasolla joku lyö lapion maahan, tekee jotain konkreettista, oikeaa asiaa. Se tekee hyvää itselle, se tekee hyvää sille paikalle, sille luonnolle tässä ja nyt. Ja loppujen lopuksi loppupeleissä vaan sillä on merkitystä, mitä oikeasti käytännössä tehdään. Ja
mä sitten tuossa autossa mietin tullessa, että niin mitäs ne olikaan Kelyn historian aikaiset jutut, missä itse on tuollaisissa konkreettisissa luonnonsuojelujutuissa ollut mukana. Ja muistan jo 70-luvulta, kun eikö se on 80-luvun puolella, 70-luvullahan oli tietysti Jouko ja Pertti, kun ne hiihteli tuonne Joensuukankaalle ja siellä oli puolikangasta hakattujen hakkuukoneet paikalla. Ja Jouko ja Pertti onnistui pysäyttämään sen ja se on edelleenkin muuten Keski-Suomessa Pyhähäkin lisäksi ainoa paikka, jossa on alkuperäistä täkäläistä metsää jäljellä. Sellaista, jota ei koskaan hakattu, ei kaskettu, ei mitään muutakaan myllytetty. Se puolikangasta säilyi sen takia, että nämä kaksi herraa, joista toinen on vielä paikalla, niin oli siellä silloin 70-luvun alkupuolella, en muista nyt vuotta, mutta jossakinhan se siellä oli. No 80-luvulla vähän samanlainen tapahtuma, hauskaa oli, kun Pertsan kanssa hiihdettiin Kulhanvuorella ja Syväojanrotkossa ja huomattiin, että se oli nauhoitettu hakattavaksi koko Syväojanrotkon laitoja myöten koko alue ja osa tuosta Kulhanvuoren siitä kankaastakin. Ja kirjelmöitiin sitten erilaisiin paikkoihin ja kas kummaa 80-luvulla homma toimi silleen, että kun ympäristöministeriö tai oliko se edes sillä nimellä vielä silloin, taisi se olla just. Ja Metsähallitus ja Maakuntaliitto sai tietoa, että täällä on tämmöinen arvokas alue, niin ei jakaa se säästyy. Ja nythän se on aika kuuluisakin luonnonsuojelualue tällä seudulla. Että jotain hyvää oloa siitä sai. Tuli kuitenkin sellainen mieleen, että tämähän jotenkin toimii. No 90-luvun kulta-aika luonnonsuojelussa Suomessa oli tietysti vanhojen metsien suojeluohjelmat ja muut. Sieltä nostan yhden anekdootin, joka oli sinänsä hauska. Raiskinmetsien kohtalo. GT-kartalla oli kyllä ollut rasti, kun silloinen ympäristökeskus Jyväskylästä käsin inventoi näitä erilaisia kohteita ja oli joku, sanon suoraan, joku ääliö oli käynyt katsomassa, että rastin kohdalla on hakkuuaukko, että Raiskissa ei ole mitään suojeltavaa. Turha alue, ei kannata tätä miettiä. No satuin sitten, velipoika oli kesätöissä siellä ja soitti mulle sitten kotiin illalla, että huomenna pitää olla lomakkeet täällä, jos paikat haluaa vielä johonkin saada. Ja Raiski on pöyhitty yli, että siellä ei ole kuulemma enää mitään suojeltavaa. Onko se totta? Että Jumalan kautta nyt lähtee. Ja saman tien sitten isä auton polkasi niin Raiskiin ja kutinmoisessa vesisateessa syksyillan tummuessa ramppasin niin paljon kuin kerkesin tekemässä muistiinpanoja ja katsomassa vähän puustomääriä ja eri rakenteisuutta ja lajimääriä ja muuta. Ja sain siinä sitten iltainen tunteina jonkinlaisen, että aamulla oli sitten Jyväskylässä paperit ja Raiskiin jäi kuitenkin pikkuinen ikimetsää jäljelle edelleen. Että menkää hetkelle 3 tynnyrin Ahoon. Ei se ihan hullu paikka ole nykyisellään. No silloin tietysti tapahtui monenlaista muutakin. Tuli Multialle Housukoskeen ja Elämänmäkeen Vilppulaan ja sen sellaista. Silloin oli niin kuin aika hienoa aikaa tehdä noita juttuja, kun sai jotain oikeaa näkyvää aikaa. Mutta eihän se siihen päättynyt. Et tietysti 2000-luvulla Matti on täällä ollut. Matti oli keskeinen henkilö noissa Pihlajaveden suoalueiden ennallistamisjutuissa. Se oli uraauurtavaa työtä, todennettiin. Vielä kaikki nytkään usko, että se voi myös käsin tehdä ennallistamista ihan merkittävässä mittakaavassa. No, me hullut tehtiin ja erityisesti Matin johdolla niitä sitten jatkuvat vielä, kun mä en ollut paikallakaan ollenkaan ja muuten, niin se oli ihan loistavaa. Ja se tulee säilymään, vaikka ne virallisia suojelualueita olekaan, niin todennäköisesti kyllä vallan mainiosti. Siipikangas ja Lempaatsuon suojelualueet oli siinä moneen kertaan tapetilla, ainakin 10 tai 15 vuoden projekti, että ne suojeluun päätyi, mutta päätyvätpä kuitenkin. Tai Multian Vilhunmäkeä ja muuta sellaista ihan hienoa paikkaa juttua. 2010-luvulla oli sitten oikeastaan se Aallon-Ari-aika, sanoisin näin suoraan. Aallon-Ari oli sitten kyllä tehokkaampi kuin ainakaan minä koskaan tässä hommassa, että Arihan ne
hoiteli Kippavuoren suojelut ja Sinervarannat ja Asuntojärven jokivarret ja Päijänteen mäet ja Väärisjoet. Ja sitten syntyi vielä muitakin metsäalueita. Täällä oli paikalla asunnon Tapania ja taisi olla Peltojärven päästäkin joku ja niin poispäin. Että täällä näitä sitten syntyi tämmöisiä pieniä suojelualueita sinne sun tänne. No, se ehkä nyt vaan tämmöisenä kertauksena siitä, että kaikenlaista tämmöistä konkreettista voi saada aikaan. Ja vaikka mä luettelin aika monta suojelualueita, enkä olekaan kaikkia, jotka Keuruulla on, niin onhan se edelleen tolkuttoman vähän. Eihän täällä edelleenkään ole siis kuin 1-2%. Että Keuruulla on hyvin vähän niin kuin maa-alasta tai yhtä hyvin vesialasta, josta on vielä vähemmän suojeltuna. Jos kansainvälinen tavoite ja EU-tavoite ja Suomen velvoite on 30%, josta 10 on tiukasti suojeltua sekä maa- että vesipinta-alasta, niin eipä me nyt vielä ihan lähellä sitä olla. Aika paljon vielä saa tehdä. Mutta sitten kun tähän aikaan tullaan 2020-luvulle, niin mitä tällä vuosituhannella tapahtuu, niin mä joudun sitten vähän järkyttämään osaa kuulijoista sillä, että eihän se loppunut tähän kaikki, vaan ehkä mä toivon, että tämä innostaa teitä enemmän. Että tällä hetkellä tuossa on tämmöisellä kelylähtöisellä porukalla, eli Ari ja Matti silloin ihan keskiössä ja minä kolmantena ja sitten muutama muu muualta tuleva, mutta että niin kuin enemmistöporukasta on kuitenkin kelylähtöistä. Niin tehdään tällaista valtakunnallista koneensäätiön rahoittamana kansallispuistoverkon arviointia ja kehittämissuunnitelmaa, jossa katsotaan koko valtakunnasta Suomen kansallispuistoverkostosta, mitä luontotyyppejä puuttuu verkostosta, minkälaisia elinympäristöjä, missä on pahoja reikiä Suomen maassa ja missä olisi mahdollisia puutealueiden täyttämiseen kelvollisia alueita. Ja tämä valmistuu vasta vuoden päästä tämä projekti suurin piirtein, mutta kyllä me jo tällä hetkellä tiedetään, että 10 uutta kansallispuistoa tullaan esittämään. Ja erittäin vahvat perusteet on löytymässä sille, että Keuruulle ja Mänttä-Vilppulaan syntyisi yksi uusi kansallispuisto. Ja Keurusselän eteläosan meteoriittikraatteri lähtien sieltä jo 1 000 000 vuoden takaa, tai koska se meteoriitti nyt täräyttikään. Meillä ei ole kansallispuistoverkossa yhtään meteoriittikraatteripohjaista aluetta, jonka kivilajit on pirstekartioita ja kärnäittiä ja muuta erikoislajeja, joka on sitten muodostanut semmoisen saariston rehevän eteläsuomalaisen järvialueen, hyvin pienipiirteisen saariston, niin kuin Keurusselällä liikkuneet hyvin tietää, niin se eteläinen Keurusselkähän on täysin täynnä semmoisia pieniä saaria. Vesilintuja, sorsa ja lokki ja muut kannat, vaikka ne on laskenut täälläkin niin kuin kaikkialla. Ne on edelleen valtakunnallisesti katsoen erittäin niin kuin vahvat Keurusselällä verrattuna melkein mihin vaan paikkaan muualla. Vastaavia matalia reheviä järviä saaristoja ei ole kansallispuistoissa lainkaan. Ja sitten kun siihen liittyy Mänttä-Vilppulan puolelta Suomen komein Sandur-delta, Mäntänvuori ja sitten vähän kulttuurihistoriaa voi kaupia tuon Huhkojärven Kallenkallelat ja Elämänmäen Lyypekit ja Serlaakkiuksen historiaa Mänttä-ympäristöstä, niin meillä alkaa olla semmoinen kokonaisuus, että kun Keuruulla on mietitty varuskunta-aluetta retkeilyalueeksi, niin varuskunta-alue ja sen metsät on ihan mahtava kohde kansallispuistossa osana sitä, mutta yksinäänhän siitä ei kansallispuistoa voi saada. Sen sijaan osana tätä niin kuin 2 kunnan yhteistä vesiluontoon ja rantaluontoon keskittyvää kokonaisuutta, niin siitä tulee aivan hemmetin hieno. Mä siis ehdotan, että seuraavien vuosien kelyn yksi pääteema on se, että te hoidatte täällä sekä Keuruun että Mäntän kanssa yhteistyössä tämän kansallispuistohankkeen sillä lailla alkuun. Kaikki apu on valmiina saatavilla. Kartta mun piti tuoda jo tänne niin kuin tälleen takataskussa mukana, mutta Ari unohti sen perhana
lähettää. Se oli se lähettänyt, mutta tänä aamuna mä lähdin 6 jo tänne, niin sitä mä en ole saanut. Mutta tulee perässä sitten, kun tulee. Tästä voitaisiin tehdä semmoinen seuraava Kelyn ykkösprojekti ja itse asiassa koko seutukunnan ykkösprojekti. Että vaikka maailma ajautuu hulluuteen ja näyttää olevan toivottomassa tilassa, niin jos ei muuta, niin piruuttaan tehdään me täällä paikallisesti niin hyviä luonnonsuojelutöitä. Hei, kiitos ja onnea. Kiitoksia Risto. Eli meille on haaste heitetty. Toivotaan, että voidaan hienosti haasteeseen vastata. Keuruun Serena jatkaa vielä kappaleen verran runollisella esityksellä. Otto Mannisen herkkä runo Joutsenet sopii tähän tilaisuuteen ja vuoden aikaan erittäin mainiosti. Kuoron ohjelmistoon kuuluu kyllä myös kevyempää ohjelmistoa ja tänään saadaankin kuulla viimeisenä kappaleena kappale Karhun elämää, joka on Disneyn viidakkokirja animaatiosta 1960-luvulta. Olkaa hyvä, Tere. Viimeisestä laulusta, niin tuossa Riston puheen innoittamana niin tuli mieleen, että tämähän antaa aika tietyllä tavalla ruusuisen kuvan karhun elämästä. Ja itsekin kun on saanut kuvattua keuruulaista karhua, niin ehkä tällaista karhuelämää on tuolla, kun mennään jollekin piilopojulle, missä syötetään lohta päivät pitkät ja karhu vaan käy loukkimassa ja nauttii elämästä. Keurulainen karhun kun näki, niin sanotaan, että oli huomattavasti laihempi, vähän tappunen karva, hyttysiä miljoonaa ympärillä koko ajan syömässä sitä, mutta nyt tämmöinen amerikkalainen karhuelämäkuva, saatte kuulla sen.
mä tuossa missä mä käyn. Syliini suljen, tän koton näin. Näemme hiljaisen lokessa, vain mulle sharraunajaa. Voin kivien alle Ja huomata muurahaisia. Karhun Elämä voi olla myöskin suispas mukavaa. Onhan tää karhun elämä, saa päivän vettä kämmentää. Voi turhat vuodet murheet unohtaa. Mä sanon karhun elämä, näin luonto äiristämistä. Se minkä toiset työllään aikaansaa. Sä voit marjoja saada. On täydellisen, jos marja on raaka. Niin, saat sen. ihan varmaan saat. Näemme hiljaisen lokessaan, vain mulle sharraunajaa. Voit kivien alle Ja huomata noit muurahaisiakin. karhun elämä, tää karhun elämä. Joo, tää karhun elämä voi olla Karhun elämä. myös sun. Seuraavaksi on vuorossa Parran pärinää. Nimittäin Jouko Pihlainen muistelee aikoja vuodelta 1975 ihan vuoteen 1982 asti ollessaan Keuruun seudun luonnonystävien ensimmäinen puheenjohtaja. Ole hyvä, Jouko. Onko tämä auki? On kyllä. Joo, mukava nähdä teitä täällä luonnonystäviä näin paljon kerralla. Hieno homma, että olette saapunut paikalle. Ja vähän tässä kerron taustaa, niin on tosiaan ihan syntyjä keuruulainen. Tässä on tämän Pihlajavedeltä, joka on Keuruulta. Ja on ollut tässä luontohommassa mukana kyllä ihan vuodesta 1957 asti. Eli mulla on aika pitkä historia, vähän vielä pidempi kuin Ristolla. Risto on puhunut kanssa aika pitkään tätä historiaa täällä Keuruulla. Mä tosiaan Pihlajavedellä edelleenkin osittain asustelen siellä mökillä sitten, mutta luontohommissa olen ollut sitten ensin tietysti lintuharrastajana alkanut ja 60 vuotta sitten perustettiin Suomenselän lintumiehet yhdistys, nykyisin Suomenselän lintutieteellinen yhdistys. Ja sen pohjalta lähti sitten 10 vuotta myöhemmin, eli tämä Keuruun luonnonystävät sitten, kun meillä oli siellä jo sitten hyvä pohja järjestöpohja, kun me toimittiin Pertsan kanssa siellä, Sulkavan Pertin kanssa, niin hallituksessa siellä Suomessa lintutieteellisessä yhdistyksessä. Ja silloin meillä oli tietoa tietysti Keuruun linnustosta hyvin. Ja totta kai sitten kun linnusta oli kiinnostunut, niin
ilman muutahan siinä sitten tuli tämä ympäristönsuojelu mukaan, koska linnut elää ympäristössä, joka huomattiin, että sehän kärsii monin tavoin ihmisen toiminnasta. Ja silloinhan meillä jo alkoi heräämään Pertin kanssa jo suunnitelmia ja ruvetaan perustamaan tämmöinen kuin Keurusseudun luonnonystävät. Suomen luonnonsuojeluliitossahan ei ollut vielä paikallisosastoja ollenkaan. Ei ollut tätä piirijärjestöä, kun me aloitettiin täällä Keuruulla. Me oltiin Suomen ensimmäisiä paikallisyhdistyksiä, että niitä taisi olla, olikohan pari muuta aikaisempaa, ainakin Forssassa oli yksi ja oliko tuolla sitten Kuopiossa oli toinen ja tämä Keuruu taisi olla ihan, oliko kolmas sitten yhdistys ja sitten mehän ruvettiin sitten perustamaan sitten myöskin tuosta piiriä, me ruvettiin Keski-Suomen luonnonsuojeluyhdistystä perustettiin sitten ja silloin ei ollut Luonnonsuojeluliitolla, ei ollut mitään piirejä vielä ollenkaan, mutta tämähän ajautui sitten semmoisiin kiistoihin. Siinä oli sitten metsäalan ammattimiehet ja Jyväskylän yliopiston opiskelijajärjestöt siinä sitten alkoi valtaamaan näitä vuoroa tätä yhdistystä ja se joutui semmoiseen haaksirikkoon sitten ja Luonnonsuojeluliitto heräsi siinä sitten, että perustetaan piirit nyt, koska täällä tämmöistä tarvetta on maakunnissa, että piiriä halutaan ja paikallisyhdistyksiä ja siinä tuli sitten piiri ja Keurusseudun luonnonystävät oli sitten heti tässä mukana alussa tässä Keski-Suomen luonnonsuojelupiirissä ja on ollut siitä lähtien ihan yhtenä vahvimpana tekijänä Keski-Suomen luonnonsuojelupiirissä tästä eteenpäin nyt sitten jopa parasta aikaakin. Ja meillä on tosiaan ollut, niin kuin tuossa Risto sanoikin, ollut Matti puheenjohtajana. Minäkin taisin olla ihan alussa siinä puheenjohtajana tässä piirissä, mutta Matti oli sitten pidempään siinä. Ja itse olen lintuharrastajana vahvasti ollut mukana sitten tietysti ja monessa muussa mukana sitten ihan tämän yhdistyksen alusta asti. Ja meillä tällä, kun yhdistys perustettiin silloin 75, niin meillä on täällä vielä, meitä on 4 täällä paikalla, on Hirvelahden Ilse, sitten on Ikäheimosen Hely ja Pertti ja minä, että meitä on 4 perustajien täällä paikalla. Että meitä on vielä jäljellä joitakin, osa on tosiaan jo hienommilla luonnonsuojelualueilla tuolla yläkerrassa. Mutta heidän muistonsa elää ja työn jäljet elää, sitten me jatketaan siitä. Mulla on ollut vielä onnea, että on saanut jatkaa toiminnassa aktiivisesti mukana. Tässä tulee myös mieleen, kun Risto puhui näistä suojelualueista, niin tulee esimerkiksi mieleen Multian Utusuon rauhoitus aikanaan siellä. Mullakin oli tilaisuus sitten olla sitä esittelemässä tätä Utusuota. Se on siellä Pohjois-Multian Karhilassa hieno semmoinen, olisiko 100-hehtaarinen suo siellä. Ja siellä oli arvovaltainen porukka, sitten oli Keski-Suomen maaherra Kivistö siellä ja sitten oli Serlakiuksen, Gustav Serlakius oli siinä ja Multian kunnanjohto tietysti siinä paikalla ja mä esittelin tämän suon siellä sitten ja siellä sitten arvovaltainen porukka katsoi, että se on rahoituksen arvoinen ja siinä sitten tietysti siinä Multian kunnan puolella sitten käytiin porukalla sitten näiden herrojen kanssa istutettiin vähän metsää sillä alueella, että joku aukko oli sitten ja käytiin sitten Multian kunnan saunassa siellä sitten jossain siinä rannalla ja siellä sitten maaherrakin oli saunassa ja se istui sen saunan lauteelle, multialaiset lämmitti saunan oikein kovasti ja se istui sinne ja hyppäsi pystyyn ja sanoi, että osupa naulan kantaan. Näissä oli naula kuumentunut niin kuumaksi, että siellä ei kärsinyt kauan istua naulan päällä. Ja, sitten myöskin tietysti sitten vielä
laiturista meni järveen ja tietysti se alimmainen rappu oli sitten irronnut sieltä ja se putosi sitten järveen sieltä kunnanjohtaja, tai kun tuo maaherra sitten sieltä. Tämmöisiä kommelluksia sattui. Ja meillä oli Keuruullahan, meillä oli sitten alussa, meillä oli kovat into sitten tähän suojeluun ja me muun muassa, muistatte varmaan aika moni ikäihminen, että tällä Keuruulla me juotiin niin sanottua tervan kusta, kun tuo vesi tuli tuossa tervan montusta, tuo kaupungin vesijohtovesi. Ja sinne tuli niin kreosoottia siihen, kreosootin makua siihen veteen, että sitä piti ainakin mäkin muistan, että silloin 60-70-luvun vaihteessa jossain, niin meillä oli aktiivihiilisuodatin sitten kahvipannun suodattimen paperissa ja kaadettiin aina vettä siitä, että saatiin niin kuin juomavettä sieltä, sitten ei voinut juoda ollenkaan. Ja siitä me kirjelmöitiin ja muistaakseni me järjestettiin oikein tuohon mielenosoitus tuohon kadulle, että se oli Keurusseudun luonnollisesti ainut mielenosoitus, että ne oli oikein kylttien kanssa, mentiin tuossa kadulla ja vaadittiin parempaa vettä tänne Keuruulle. Ja kyllä me sitten saatiinkin kyllä sitten, että sitten ruvettiin rakentamaan tuonne Hartunkaankaareen tehtiin tekopohjavesialue sitten, että se pumpattiin Kupajoesta vettä sinne harjulle ja se imetettiin sitten harjun läpi ja sitten siellä oli sitten kaivo, josta saatiin sitten parempaa vettä. Ja nythän tämä vesijohtoverkosto on laajentunut, että nythän me saadaan vettä jopa Multialta ja Haapamäeltä ja Valkeaskankaalta asti sitten, että tuolla on monia kaivoja. Nyt ei olla niin kuin yksien kaivojen varassa enää. Että meillä on tuo juomavesiasia on ihan kunnossa kyllä. Yksi hauska homma oli sitten, vanhemmat ihmiset muistavat, että Keuruulla oli vanha apteekki täällä näin. Meillä oli sitten yksi semmoinen tempaus sitten, että kun me vaadittiin sitä apteekkia suojeltavaksi. Se oli hieno vanha kaunis rakennus tuossa nykyisen tuon maalaisvakanssin ja hirsirakennuksen paikalla suurin piirtein. Ehkä se oli vähän sellainen enemmän tässä parkkialueella. Niin siinä sitten oli Otavan johtaja Jouko J. Järviö oli sitten oikein innostui kanssa tätä suojelusta ja se hommasi meille sitten maalit ja me yhtenä yönä maalattiin tämä apteekki sitten mehän päästiin sillä valtakunnalliseen lehtiin sitten, tässä oli kuvia siellä sitten ja meitähän sitten syytettiin kovasti sitten ja etsittiin, että kuka tämän homman teki ja hyvä, että jouduttu oikeustoimia alaiseksi sitten, että me ollaan maalattu purettavaksi määrätty apteekki. Mutta ei se onnistunut. Meillä oli tarkoitus tietysti se, että kun se laitetaan oikein kauniiksi, niin että se säilys. Mutta ei sitä Keuruun kaupunki sitten päätti, että se, tai kuka maanomistaja siinä oli, niin määräsi, että puretaan se kuitenkin siinä sitten pois. Ja yksi homma meillä oli tuo Jaakonsuon puhdistamo, joka 70-luvulla tehtiin, niin siinähän taisteltiin sitten. Se oli se aluksi, siinä oli ongelmia, kun se oli turvepenkat siinä, niin se välillä se penkat lakos siinä sitten ja valuu sieltä tätä jätevettä, kun se oli jätevesipuhdistamo, niin, ja se oli semmoinen pintapuhdistamo, että siinä vaan kierrätettiin vettä ja odotettiin, että siinä kaikki saasteet painuu pohjaan ja joku biologinen menetelmä toimii, että se tulee sitten puhdasta vettä. Ja nythän se on tietysti tänä päivänä on hienosti laitettu ja sitä ei enää käytetä näitä allaspuhdistamoa, vaan siellä on ihan mekaaninen puhdistamo. Mutta olihan siinä sitten kun näitä putkia kulki tuolla Keurusselällä sitten vietiin sinne jätevettä järven kautta, niin sinne tuli jotain ilmaa sinne putkiin, että nousi sinne pintaan sinne näitä putkia tuonne Keurusselälle sitten näitä viemäriputkia ja niitä kuulemma sitten kirveellä hakattiin, kaupungimiehet hakkas reikiä siihen, että sitten pääsi ilmat pois sieltä. Kyllä kai sitä aika paljon tuli sitten likavettäkin sitten järveen. Että tämmöisiä me otettiin kantaa sitten aikanaan.
semmoisia tapahtumia jäi oikein mieleen sitten. Mutta kyllähän me ollaan tosiaan paljon, niin kuin Risto jo kertoi, että me tehtiin iso työ tuossa noiden soiden ojittamisesta. Me ennallistettiin vissiin 10 suota ja muistat 110 patoa, semmoista hyvin järeää patoa laitettiin noille ojille, Pihleyden, Koivumäen perään ja Multian soille. Ja siinä oli tämä metsäyhtiö, sitten UPM oli myönteinen sinne ja oli meillä mukava ja meillä oli sitten Keurulla oli näitä pakolaisia, että meillä oli sitten Irakista ja Afganistanista oli tuolla varuskunnassa pakolaisia. Me kuljetettiin sieltä sitten 20 pakolaista mukaan ja sieltä nämä aavikon pojat sitten kuivista maista turistilla suolla rämpimään ja oli erittäin mukavia kavereita ja tekivät ahkerasti töitä, vaikka ei koskaan suota nähneetkään. Se jäi oikein mieleen, ja semmoisia ihan 2 päivän talkoita meillä oli yöpaikkakin teltassa siellä sitten tuolla Pihlejävedelläkin ja oli muuallakin se telttahomma sitten, että oli isoja talkoita ja paljon saatiin aikaa ja nyt jälkeenpäin voi todeta, että erittäin monet nämä patosysteemit toimii, että se vesi nousee suolle ja soiden linnusto ja soiden tila parani. Täällä on kaikki suot melkein ojitettu. Tämmöisiä muistoja jää nyt mieleen ja tosiaan nyt tänä päivänä niin meillä on, niin kuin Risto sanoikin, että tämä maailma on mennyt vähän hulluksi, että nyt tässä ympäristösuojelustakin niin aina rahaa vähennetään pois, että nyt se on entistä enemmän niin kuin talkootyön varassa alkaa olla sitten kaikki tämä toiminta luonnon puolesta, mutta kyllä me edelleenkin täällä, meillä on paljon toimintaa, että retkiä on 30 vuodessa ja nytkin lähdetään kesällä Bengtsäärin saarelle, tehdään hieno retki ja sitten meillä on monenlaisia laskentoja, seurataan lintuja ja perhosia me ei valitettavasti enää seurata, meillä ei oikein perhosasiantuntijaa, mitä tuossa Risto sanoi, että Pertsalla oli sitten perhosreitti siinä. Mutta kimalaisia meillä nyt on sitten laskennassa tuossa noin. Tehdään tietysti talvilintulaskennat ja kaikki lintulaskennat, mitä nyt on kevätmuuton havainnot, syysmuuton havainnot ja tällaiset näin, niin ne toimii ihan hienosti. Että kyllä toimintaa on erittäin paljon ja otetaan kantaa kaikkeen, mitä nyt ympäristössä on tapahtuu, joka huomataan, että nyt ei mene oikein. Vaikka tosiaan niin varoja yritetään kiristää ja vähän vähentää taloudellista tukea, mutta koitetaan selvitä ja mä uskon, että meillä on tulevaisuus vielä hienosti edessä ja työtä riittää ja aina hyvin saadaan jäseniä ja jos täällä on joku, joka ei ole jäsen, niin mielellään otetaan uusia jäseniä. Että meillä on vajaa 200 jäsentä, mutta sinne mahtuu kyllä lisää reippaasti, että tukijoita tarvitaan. Oikein kovasti onnea tälle yhdistykselle edelleen ja meille yhdistykselle ja jatketaan tästä innokkaana eteenpäin. Kiitoksia kaikille. Kiitoksia Jouko. Ja todellakin niin kuin tuossa kuvankin alareunassa on, että Keurusseudun luonnonystävät ry ensimmäiset 50 vuotta. Että kyllä tavoite on, että yhdistys jatkaa vielä pitkään. Keuruun luonnonystävät perustettiin keuruulaisten ja multialaisten luontoharrastajien toimesta 28. tammikuuta 1975 pidetyssä kokouksessa. Paikalla oli 41 innokasta harrastajaa,
Tavoitteena oli perustaa luonnonsuojeluyhdistys, jolta odotetaan luotettavaa ja asiantuntemukseen perustuvaa toimintaa. Ja Jyrki Mantere avaa yhdistyksen historiaa vähän tarkemmin. Ole hyvä. Kiitokset. Siitä mukava harvinainen tilanne, että en olekaan pisin puheenpitäjä tällä kertaa. Risto ja Jouko on molemmat jo aika mukavalla tavalla tuoneet esille mitä Keuruulla ja tässä Multialla on tapahtunut viimeisten vuosikymmenien aikana. Jonkinlainen pohja luotiin tosiaan jo kouluissa ja luontoasioiden ympärillä koulussa oltiin toimittu aktiivisesti jo 50-60-luvulla. Kiitos Keuruulle ja Haapamäellä työskennelleiden aktiivisten biologiaopettajien Pertti Sulkavan sekä Pentti Tunnebergin. Heidän ohellaan merkittävästi luontoharrastukseen on vaikuttanut Keuruulla Jouko Pihlainen vetäessään retkille mukaansa asuinpiirin pikkupoikia 60-70-luvulla lukujen vaihteessa. Mä olen kirjoittanut luontoharrastuksesta Keuruusseudulla Keuruun joululehdessä viime vuonna vähän tarkemmin, että mä en nyt kovin paljon puutu oikeastaan niihin asioihin. Mutta täytyy sanoa näin, että tämä Pertti Sulkavan hyvin merkittävä kädenjälki näkyy kaikessa harrastamisessa, luontoharrastamisessa tällä Keuruulla. Asioita on pyritty tekemään niin tiedepohjaisesti. Risto mainitsi muun muassa Myntinpoikien petolinttututkimukset, Pihlaisen Joukon koskikarattutkimukset toivat myös omalta osaltaan täysin uutta asiaa tieteelle. Sysäyksen oman luonnonsuojeluyhdistyksen perustamiseen Keuruulla toivat monet paikalliset ongelmat, joista Jouko tuossa jo kertokin. Myös vesakkomyrkkyjen käyttö ja levitys herätti huolta paikallisesti. Ennen tätä Kelyn perustamiskokousta täällä järjestettiin valmistava kokous 12. päivä marraskuuta 1974, jolloin Jyväskylästä tuli niin kuin Tuomo Kääriäinen sanoi, paikallinen politrukki antamaan ohjeita, kuinka toimia tai mitä perustaa ja mitä tässä perustamisessa olisi otettava huomioon. Ja tässä valmistavassa kokouksessa oikeastaan luotiin jo suuntaviivoja sille, mihin asioihin täällä tullaan paneutumaan, eli tämä itse luonnonsuojelutyö, mutta myös sitten tämä lähiympäristön, elinympäristön suojelu, johon liittyy sitten, mitä tämä Jouko kertoi tämän esimerkin tästä apteekin maalauksesta. Yhdistyksen ensimmäisinä vuosikymmeninä nähtiin tärkeäksi luontopolkujen ja luonnonsuojelualueiden perustaminen. Luontopolkukilpailut järjestettiin koululaisryhmille yhden kerran myös luontolatukilpailu. Risto ja Jouko kertovat myös näistä eri luonnonsuojelualueiden perustamisesta. Ja muita sitten näiden lisäksi sitten vielä rahoituspäätöksen saaneita kohteita ovat muun muassa Heinävalkeinen ja Housukoski. Kely pääsi jo valtakunnan lehtien otsikoihin vastustaessaan Multialle suunniteltua ydinjätteiden hautauspaikkaa. Rauhoitusesityksiä on tehty niin Metsähallituksen yhtiöiden kuin myös kunnan maille. 80-luku oli vilkkaan toiminnan aikaa ja Kelyn jäsenmäärä nousi parhaimmillaan yli 250. Ilmeisesti jonnekin noin 300, mulle ei ihan tarkkaa lukua löytynyt vanhoista pöytäkirjoista ja toimintakertomuksista. Yrityksen järjestämät yleisötilaisuudet vetivät runsaasti kuulijoita, koska paikalle oli saatu valtakunnan parhaita asiantuntijoita.
Tilaisuuksien teemana olivat muun muassa suopaneeli, vesipäivä, alkuperäisluonnon suojelu. Veikko Huhta kävi pitämässä kasvi-illan. Erkki Lähde luennoi aiheesta metsiemme tulevaisuus. Erkki Lähdehän tosiaan tunnettiin oikeastaan ensimmäisenä tämmöisenä korkean profiilin metsäasiantuntijana, joka puhui jatkuvasta kasvatuksesta. Juha Taskisen aihe oli luontovalokuvaus. Jokamiehen oikeudet kiinnostivat samoin myös useat tiehaesitykset. Jouko sai kerran paikalle jopa vanhan ystävänsä Hannu Hautalan kertomaan luontovalokuvauksesta ja esittelemään myös upeita otoksia. Kansalaisopistossa järjestettiin kelyläisten vetämänä 2 illan kasvikurssi. Jäsenemme huolehtivat myös keinoruokinnan järjestämisestä talvisaikaan kotkille, joiden pelättiin ravinnon niukkuuden vuoksi muuttavan DDT:n altistamilla alueille keskisessä Euroopassa. Sianruohot saatiin niiden kasvattajilta. Kyläyhdistyksen kokouksessa kelyläiset kävivät myös pitämässä esityksiä eri luontoaiheista. Valtakunnallinen metsäadressi allekirjoitettiin 1989, mistä Risto mainitsikin. Jäsenmäärän kasvuun vaikuttivat myös ahkerasti järjestetyt uudet lähiluontoon omilla kulkuneuvoilla sekä bussimatkat etämällä oleviin kohteisiin retket. Linja-autoasemalta lähtevillä tilauskyydeillä käytiin Pyhähäkissä, Leivonmäen Haapasuulla, Isojärven ja Lauhavuoren kansallispuistoissa sekä Kauhajoen Kauhanevalla. Sana kulki jäsenistö oli 80-luvulla vuosikymmenen alusta lähtien lähetetyissä jäsenkirjeissä. Niiden sisältönä oli ja on yhä edelleen jäsenten kirjoittamat jutut ajankohtaisista luontoaiheista, kuten myös yhdistyksen tiedottaminen. Jouko Pihlaisen ja Pertti Sulkavan jälkeen puheenjohtajana toiminut Pentti Tunneveri kirjoitti Suurkeurussa luontopalstaa, jonka pitoa jatkui myöhemmin Jouko aina 2020-luvun alkuun saakka. Rauhoitusesityksien ohella kuntien päättäjien ja viranomaisiin pyrittiin vaikuttamaan sadevesiin pH-mittauksien tietoilla, koska Mäntän tehtaiden ja Tivin voimaloiden polttoaineiden ja rikkipäästöjen vaikutus nähtiin muun muassa loppunaivan katoamisena. Mäntän päästöistä Kely kirjoitti huomautuksen ympäristöviranomaisten raportteihin. Yhdistyksemme oli ajamassa ympäristösihteerin toimen perustamista Keuruulle jo 1985. Tähän ehdotukseen kunnan päättäjät suhtautuivatkin positiivisesti, kun sihteeri aloitti tehtävissään jo vuoden alusta 1987. Kely jätti myös kannanoton Konhontien tielinjauksiin, Keuruun uimahallin lämpökeskuksen ja Antilan puutarhan rikki- ja rokipäästöihin, kuten myös Ylihaun ja monien pienten ja paikallisten lämpölaitosten kohtaloon liittyvissä keskusteluissa. Lasten ja nuorten luontoleirejä järjestettiin Pertti Sulkavan ja muiden yhdistyksen hallituksien jäsenten vetämänä 90-luvulla Valkeisjärven sekä Pihlajaveden Lapinrannan leirikeskuksissa. Luontoharrastuskursseja järjestimme Keuruun yläasteen oppilaille. Päiväkotilapsille Jouko Pihlainen on käynyt kertomassa tarinoita luonnosta. Myös iäkkäämpiä on käyty ilahduttamassa Keuruun vanhusten hoitolaitoksessa eri luontoja. Idea kierrätyksestä jalostui 90-luvulla niin, että Kely aloitti vaihtotoritoiminnan. Ajatus oli löytää käyttäjälleen tarpeettomaksi käyneille tavaroille mahdollisuus siirtyä vaivattomasti sitä tarvitseville ilmaiseksi. Vaihtotori on sijainnut välillä Keuruulla ja väliin Haapamäellä viimeisimmät vuodet Lääkärintiellä. Torilta ovat löytäneet vaatetta, kalusteita ja muuta tavaraa myös maahanmuuttajat. Samoin apua on toimitettu Suomen lähialueille sitä tarvitseville. Vapaaehtoiset ovat vuoron perään sovittuja päivinä pitäneet paikkoja auki. Tällä hetkellä on sellainen tilanne, että me ollaan ilmeisesti aika lailla veitseen terällä, kuinka kauan me voidaan jatkaa Lääkärintiellä tätä vaihtotorin pyörittämistä ja parhaillaan uuden vaihtotoripaikan etsiminen meneillään.
Pihlajaveden eräpäiviä on järjestetty vuodesta 2004 alkaen. Siellä on kelyläisiä ollut mukana järjestämässä muun muassa lepakkohavaintoja Kirkkokanavalla. Myös luontevalokuvanäyttelyitä on järjestetty. Samalla tavoin suuremmalle yleisölle Keurusselun luonnonystäviä tehdään tutuksi vuonna 2008 aloitetun luontoillan avulla, jota järjestetään yhdessä Keurusselän seura ry:n kanssa. Tapahtuma järjestetään Keuruun kotiseutumuseolla, suotuisalla kelillä kodikkaalla laajalla pihapiirin kentällä tai sateenuhatessa museon päärakennuksessa suuressa yli 200 vuotta vanhassa tunnemallisessa Kukkamon talossa. Tapahtumassa paikalla on niin yhdistyksen kuin myös muita keurulaisia asiantuntijoita kertomassa ajankohtaista tietoa muun muassa suojeluhankkeista ja projekteista, alueemme suurpetotilanteesta, lähivesistöjen tilasta, kalakantojen kehityksestä, linnuston tilasta. Välillä on tunnistettavaksi tuotu eläimien pesiinjätöksiä, lintujen sulkia ja niin edelleen. Yleisökysymyksien määrästä ja laadusta päätellyt luontoillat on koettu hyvin onnistuneiksi tapahtumiksi. Suurkeuruun kanssa yhteistyössä on Kellyn kesäkisoissa etsitty väliin suurempia puita ja kiviä, mistä Risto tuossa jo mainitsikin. On etsitty suurempia ampiaisenpesiä tai uuraisvekoja. Paikallislehtemme on palkinnut kulloisenkin kisan voittajia. Jo yhdistyksen alkuajoista asti on haluttu toimia luonnon hyväksi paitsi puheen ja tiedon voimalla, myös tekemällä itse, säilyttämällä ja korjaamalla. Jo 70-luvulla oli Kellyllä hoidettavina lukuisia luonnonniittyjä tai erityisiä ympäristöjä, joiden hoito ja ylläpito vaatii vuosittaisia toimia. Niittotalkoot alkoivat Haapamäen ratapihan niityltä. Sieltä oltiin löydetty sellaisia kasveja, jotka olivat saaneet alkunsa maahanjyvävaunuista, parisseista, rehu- tai viljelykasveista, kuten myös erään vanhan asamipäällikön puutarhasta levinneistä lajeista. Hoidettavia niittyjä oli aluksi useissa paikoissa. Säännöllisesti näistä on enää ollut hoidossa Haapamäen asemaniitty, Einari Vuorelan kotitalon niityn kesäisistä niitöistä Multti ja Vuorelassa ovat huolehtineet parinaan viime vuonna Pohjoisen Keski-Suomen ammattiopiston luonnonvaraopiskelijat. Valitettavasti monessa paikassa näyttää luonto ottavan omansa takaisin alueiden metsittyessä ja heinittyessä tai osin vieraslajien vallitessa kasvustoja. Talkootoiminnassa suotalkoista Risto ja Jouko kertovat äsken jo aika paljon. Ja täällä on tosiaan pyritty palauttamaan näissä suotalkoissa näitä väärin perustein ojitettuja alueita takaisin luonnontilaan. Pönttötalkoissa on rustattu pönttöjä pikkulinnuista suuriin pöllöihin, viimeisimpänä pesäasumuksia helmipöllöille. Helmipöllöhän oli vielä 90-luvulla Suomen yleisin puolipöllö, mutta sen kannat ovat romahtaneet metsien käsittelyn sekä myyrkantojen sykkeessä tapahtuvien muutoksien vuoksi. Talkoilla on korjattu vanhaa lintutornia sekä rakennettu esteettömiä lintujen havainnoimispaikkoja Pitkospuin ja Vesilahden suolle sekä Haapamäen Ristarusken vanhan vedenpuhdistamon partaalle. Varoja näiden hankkeiden toteuttamiseen on saatu joko rahana tai tavarana Keuruun kaupungin lisäksi Keuruun Energialta, kehitysvammaisten tukiyhdistyksiltä, Lions Clubilta ja parilta puutavarayhtiöltä. Risto heitti tuossa jo haastetta meille tuleville vuosille, mitä me voitaisiin tehdä. Tässä varmasti ilmastonmuutos on yksi asia, mikä tulee aiheuttaa muutoksia meidän ympäristössä. Ja siinä meillä ei oikeastaan ole tällä hetkellä muuta tehtävää kuin seurata tilannetta. Ja kyllä tämäkin talvi, mitä vietetään tässä, niin tämä on taas vastaan täysin uudenlaisia olosuhteita. Tässä tietysti lintuharrastajat jännittää, kuinka petolintujen pesintä tulee onnistumaan tulevana vuonna.
siitä syystä, että jos nyt tulee metsässä jäätyy paikat ja myyrät kuolee, niin mitä nämä pöllyt tai haukat sitten syövät. Yhdistyksen kulmakivet, linnuston tarkkailu, luontoretket sekä tutut tapahtumat tulevat varmasti jatkumaan ehkäpä muuttuneissa muodoissaan uusien harrastajien ja tekijöiden antaessa oman mielikuntansa mukaisen jäljen tulevaisuudellemme. Kuten me kaikki luonnonystävät tiedämme, luonto on se paikka, missä voi maadoittua, voi palautua, voi rentoutua. Ja nyt meillä on se hetki täällä sisätiloissa, että voidaan ottaa pieni hengähdystauko näistä mahtavista jutuista, mitä yhdistys on 50 vuoden aikana, mihin asioihin on päässyt vaikuttamaan. Ja ehkä huokasemme, että myös me jatketaan sitten sitä samaa vaikuttamista. Nimittäin Keurusselun luonnonystävien jäsenet Raimo Ahonen, Jukka Kuusisto ja Esko Rotolapukkila ovat innokkaita luontokuvaajia. Ja heidän ottamista luontokuvista Jukka Kuusisto leikkasi ja editoi musiikillisen luontokuvaesityksen, joka sai nimekseen Keurusseudun luontosinfonia. Luontosinfonian jälkeen juomme juhlan kunniaksi kakkukahvit ja muistutan vielä siitä, mitä Esko sanoi, eli sitä upeaa luontojulkaisua, juhlajulkaisua on myynnissä tuossa aulassa ja tosiaan kaikki maksutavat ovat mahdollisia. Ja ennen luontosinfoniaa kiitän teitä kaikkia, että tulitte juhlaan. Kiitos myös Suurkeuruun streamin välityksellä osallistuneille, puhujille kiitos, esiintyjille kiitos. Ja nyt päästään luontosinfonian äärelle. Muutama sana, jos saan sanoa. Kuuluuko vieläkään? Hyvä. Yes. Täällä eletään äärimmäisyyksien maailmassa. Täällä ständissä mennään ihan lyhyesti ajattelin kertoa tuosta luontosinfoniasta vähän sen historiasta, tai mistä se lähti liikkeelle. Ja ihan alun perin oikeastaan idea lähti Joukolta. Jouko ehdotti, kerran soitteli mulle ja ehdotti, että eikös Keurusseudusta pitäisi tehdä semmoinen luontosinfonia vähän samaan tyyliin kuin Ylellä oli. Ja että voitaisiin kerätä näiden kavereiden kanssa kuvia ja tehdä semmoinen. Ja idea oli mun mielestä aivan mahtava. Ja itse kun rakastan sekä musiikkia että luontoa ja kuvia, niin tämä yhdistelmä jotenkin niin kolahti saman tien. Ja tuumasta toimeen syksyllä tuli tämä ja sitten Rotolapukkila Esko oli tietenkin luontainen, täällä pimeässä tuolla, luontainen yhteistyökumppani heti tähän näin, mutta sitten muistin, olin oppinut tuntemaan Hosen Raimo, joka on myös keurulainen aivan älyttömän hyvä luontokuvaaja, niin se tuntui, että heti pitää ottaa Raimon myös tähän mukaan. Ja ruvettiin keräämään kuvia kasaan ja saatiinkin aika mahtava joukko. Sitten tuntui, että kun puhutaan kumminkin videosta, niin kyllä siellä pitää vähän videokuvaakin olla, ja niitä meillä oli tavattoman vähän, jolloin sitten sattui onneksi muutamia hyviä syksyisiä, sumuisia aamuja niin äkkiä kuvaamaan vähän videotakin, ja siitä sitten koottiin tätä, ja kun yleensä paha tapani on, että sitten kun aloitetaan, niin se tehdään, niin ei mennyt kovin pitkä aikaa, kun se oli valmis, siitä lähti on odoteltu kuumeisena, että milloin se saadaan esittää. Lopultakin puolen vuoden päästä se aika koittaa. Ihan lyhyesti vielä siitä, että sitten vähän niin kuin aloin pohtia, että kyllähän tässä pitää jotain niin kuin teemaa, jotain sanomaa olla. Ei pelkästään, että näytetään kauniita luontokuvia, sekin on tärkeää ja on ihana näyttää kauniita luontokuvia, mutta jotain sanomaa siihen pitäisi saada mukaan. Ja sitä sitten pohdin, että mitä se voisi olla, ja
aika nopeasti tuli semmoinen ajatus mieleen, että luontohan on oikeastaan niin kuin sinfoniaorkesteri, ja vielä kun puhutaan luontosinfoniasta, niin sopii tähän ajatukseen kauhean hyvin. Sinfoniaorkesteri täynnä mahtavia soittimia ja niin kuin luonto on täynnä mahtavia lajeja. Jos mikä tahansa laji tai soitin otetaan sieltä sinfoniaorkesterista pois, niin sointi rupeaa ohenemaan, se kärsii kokonaisuus. Jokainen soittaja kuuntelee kaveria, pääsee sieltä alkuun, luonnossa laji häviää ja toinen kärsii. Tässä on aika paljon niin kuin yhteneväisyyttä näillä kahdella ja ajattelin, että tämähän on oikeastaan kiva teema. Halusin tosiaan tuoda siihen myös tietyllä tavalla kannanottoa, että se ei tosiaan videon jälkeen ehkä on kiva, jos ihmiset, te ajattelette ja muutkin, että olipas kaunista luontoa, mutta jos siinä jää mietittävää, että pohditte vielä kotonakin, että mitähän se tarkoitti täällä oikeastaan, että miksi siinä videolla kävi näin, niin mahtavaa. Sitten se on onnistunut. Se on vielä sanottava, että kaverit ei ole nyt, Eke näki pätkän tuossa alussa. Mä en ole näyttänyt heillekään tätä vielä. Mä oon pelännyt, että sanoo, että et kyllä näytä nyt se tulee myös heille yllätyksenä, että mitä kaikkea siellä on. Joo, ja sen verran täytyy sanoa, että sen pienen pätkän kun näin, niin otin paperia. Se rupesi itkettää heti. Ja vielä tosiaan Kelylle, niin kuin halusin myöskin, että tämä on myös kunnianosoitus Kelyn toiminnalle. Mä kateellisena olen hirveän nuori luonnonystävä vielä itse, mä siis en ja kateellisena olen niin kuin seurannut nyt sivusta näitä, kun tätä luontotuntemuksen määrää ja sitä tiedon määrää, mitä siellä on. Yritän juosta perässä kauheita vahtia, mutta nämä pirulasti juoksee karkuun. En mä ikinä saa niitä enää kiinni, mutta mahtavaa on ollut sillä olla mukana. Joo. Ja sen vielä toivon, että tämän jälkeen niin laitetaan tämä näkyviin muuallekin. Upeita, jos jaksatte jakaa tätä eteenpäin. Tämä sanoma olisi kiva, kun saadaan isommalle foorumille kuin pelkästään tänne. Katsotaan, riittääkö mun tekninen osaaminen saada se vielä päälle. Ja puhumaan lisää.
sanattomaksi vetää. Keurusseudun luonto on upeaa. Mutta nyt kun tokenette, niin olkaa hyvä, kahvi on valmis. Kiitoksia.